No niin, esittelyvuorossa on ammattiosastomme puheenjohtaja Kaisu Heikkinen. Hei. Moi vaan kaikille. Kerrotko lyhyesti jotain itsestäsi? Olen sairaanhoitajana Sotkamon terveysaseman vastaanotolla ja Tehy Kainuun puheenjohtajana on aloittanut viime vuoden alussa ja pesti jatkuu tämän vuoden loppuun, kunnes on uudet vaalit sitten. Ja työaikana käytän siitä 1 päivän viikossa tähän Tehy Kainuun puheenjohtajan tehtäviin ja muun ajan olen sitten siellä sairaanhoitajan tehtävissä. Eli siinä oli vähän sitä sun omasta toiminnastasi. Haluaisitko jotain kertoa yleensä ammattiosaston toiminnasta tai tämänhetkisistä asioista? No, Tehy Kainuun ammattiosasto on silloin viime vuoden alussa aloittanut tänä koko Kainuun kattavana ammattiosastona ja meillä on yli 1500 jäsentä. Ja Tehyhän voivat liittyä kaikki sosiaali- ja terveysalan tutkinnon suorittaneet lähihoitaja, sairaanhoitaja, laboratoriohoitaja, kaikki siltä välillä, jotka ovat täällä Kainuun alueella työskentelemässä. Ammattiosastolla on 2 ydintehtävää pääsääntöisesti, että on tämmöinen taloudellinen ja ammatillinen edunvalvonta ja sitten on jäsenhankinta tällä meidän omalla alueella, eli tällä Kainuun alueella. Ja se jäsenhankinta kuuluu meille kaikille, ei pelkästään hallituksissa toimiville. Tämä edunvalvontaa tekee meidän päätoimiset luottamusmiehet, heidän kanssaan on hyvä yhteistyö meillä olemassa. Ja lisäksi työsuojeluvaltuutettujen kanssa teemme myös paljon yhteistyötä. Ja ammattiosaston jäseniksi voi tosiaan liittyä kaikki Kainuun soten palveluksessa olevat tai sitten Kainuun kuntien palveluksessa olevat sosiaali- ja terveysalan tutkinnon suorittaneet. Tämmöisiä. Eli siinä oli vähän tästä toiminnasta ja sitten lopuksi, haluaisitko kertoa jotain terveisiä nykyisille ja tuleville jäsenille? Tervetuloa tähän Tehyn toimintaan mukaan. Tämä on hyvin mielenkiintoista, antaa näkökantoja, avartaa omaa maailman kuvaa tähän meidän edunvalvonnalliseen toimintaan, mutta myös tuo uusia tuttavuuksia, ystäviäkin tähän toimintaan ja näkee paljon sitä, että miten toimitaan eri paikoissa, eri puolilla maata, eri puolilla Kainuuta, eri toimipisteissä, minkälaisia toimintatapoja on olla ja miten tämä edunvalvonta näkyy sitten sinne paikallisesti ihan meille itse kullekin. Joten kaikki nuoret, vanhat ikään katsomatta, niin toivotetaan teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi meidän ammattiosaston toimintaan. Ja ammattiosaston toiminnasta voitte katsoa meidän www-sivuilta, että mitä meillä tapahtumia on esimerkiksi tulevaisuudessakin. Selvä. Kiitoksia. Kiitos. Ja hyvää kesää. Kiitos samoin.